Nuori Sauli oli jäänyt keskelle satotannerta. Talot hänen ympärillään olivat räjäytetty ja ainoastaan Sauli oli jäänyt henkiin. Ja terroristit kohdisti pistoolin piippunsa Saulin takaraivoa kohdin. Yhtäkkiä tien päässä olevasta mutkasta kaahasi sähkönsininen Volvo. Tämä kuului kahdelle erikoissotilaalle, Merjalle sekä Roosalle. Myöhästyimme. Rakennukset ovat jo räjäytetty. Heillä oli molemmilla täysi vartalosuojat päällä sekä umpinaiset kypärät, jossa oli panssaripleksi. Roosa, joka oli kartturin paikalla, antoi äänikomennon kypärän sisältä, joka sai takaluukun aukeamaan ja siellä odotti Trone. Mutta varmistaen, että sitä ei huomata, kytki Merja erikoispitkät valot, jotka sokaisivat ampujan sekä Saulin. Samalla Trone ampaisi taivaalle ja laskeutui hiljaa miehen taakse. Roosa lausui tähtään niskaan uninuoli. Kun osuma tuli, tippui mies maahan. Merja hyppäsi autosta ulos ja juoksi Saulin luokse. Tule poika, tulimme viemään sinut turvaan. En näe mitään. Näkösi palautuu tuossa tuokiossa. Merja nosti Saulin olalle ja avasi auton takaoven. Laski Saulin sinne ja laittoi vöihin. Lähdetään täältä. Niin Merja kaahasi kohti merta, joka aukesi tien edessä. Kun auto kosketti vettä, kääntyi sen pohjasta kantosukset ja auton takana oleva suihkumoottori käynnistyi ja auto ampaisi matkaan. Matkalla Suomenlinnaan Saulilla alkoi näkö palautua. Missä olen? Roosa vastasi, olemme matkalla Suomenlinnaan. Oletko koskaan käynyt siellä? Kyllä, ihan pienenä. Pian sen jälkeen muutimme ulkomaille. Niin saapuivat tuota pikasatamaan ja nyt ajamme linnan muurille. Muutaman minuutin ja siltojen jälkeen saapuivat korkealle kielekkeelle. Niin Roosa kääntyi Saulia päin ja laittoi kätensä Saulin silmille. Tämä sen takia, että et näe minne menemme. Niin ajoivat vasten muuria ja yhtä äkkiä maa alkoi laskeutua auton alla. Kun 5 minuuttia oli mennyt, otti Roosa käden pois Saulin silmiltä. Edessä oli parkkihalli, johon Merja jätti auton parkkiin. Kun kaikki 3 olivat päässeet ulos autosta, kävelivät he leveälle ovelle. Merja otti hanskan pois kädestä ja kosketti alustaa, joka luki sormenjäljet. Ota minua kiinni kädestä, niin pysyt mukana. Saapuivat valkoiseen käytävään ja lattiassa kulki valaistu raita, joka loi kylmän valaistuksen. Käytävä jatkui noin 100 metriä ja ovia oli säännöllisesti joka puolella. 3. oven eteen Merja, Sauli sekä Roosa pysähtyivät. Tässä on vierashuone. Merja kosketti ovea ja se aukesi. Täällä on sinulle sänky, vaatteita, vessa. On vastapäisessä huoneessa. Pääset sinne samalla tavalla sisään. Voisinko nähdä kasvonne? Kyllä se käy. Niin Merja ja Roosa ottivat kypärät pois päästä ja heilauttivat hiuksensa taakse. Voit nyt rauhoittua. Nyt voit rauhoittua täällä. Tuossa jääkaapissa on juomaa.
Tulemme hakemaan sinut syömään illalla. Sauli itki tyynyä vasten, koska hänen vanhemmat oli kuollut räjähdyksessä. Samaan aikaan ovi aukesi ja Merja käveli rauhassa sisään. Ja oli pukeutunut arkivaatteisiin. Nosti penkin ja istui Saulin viereen. Ja otti kiinni Saulin kädestä. Hei, mikä on? Älä itke. Kerro mikä harmittaa. Perheeni kuoli räjähdyksessä. Me pidämme sinusta huolta tästä lähtien. Älä sure. Mennään yhdessä syömään. Nousepa nyt, niin mennään yhdessä. Mutta nämä vaatteet. No ei se mitään. Niin Sauli ja Merja lähtivät käytävään ja yhdessä ovesta sisään suoraan ruokasaliin, jonne Roosa oli ruuan valmistanut. Nyt syömään, niin kaikki kävivät pöytään. Merja, Sauli ja Roosa kävivät istumaan pöytään. Roosa oli kokannut kaikille uunilohta, perunamuusia ja mukana oli myös tuoreita vihanneksia. Vau! Olette niin ystävällisiä. En ole pitkään nähnyt näin hienoa ruokaa. Voi. Saat syödä aivan niin paljon kuin haluat. Tärkeintä on, että tulet kylläiseksi ja että sinulla on hyvä olla. Voi kiitos, Roosa ja Merja. Niin Roosa antoi palan kalaa Saulille, kun tämä ojensi lautasen ja kauhalla muussia. Merja otti ja Roosa ottivat omat annokset. No niin. Meillä ei ole tässä keikkaa tiedossa ihan heti, jotenka voimme rauhassa tutustua toisiimme. Ruokailun jälkeen voisimme mennä olohuoneeseen keskustelemaan. Siellä on sohva ja sohvatuolit. Voisimme näyttää sinulle samalla vähän nähtävyyksiä täällä Suomessa. Mitä siihen sanot, Sauli? Kuulostaa mahtavalta. Niin Sauli, Roosa ja Merja jatkoivat syömistä. Kun kaikki olivat syöneet, Sauli sanoi, minä voin auttaa tiskaamisessa. Voi, Merja vastasi, ei sinun tarvitse. Meillä on tiskikone. Mutta voit tuoda omat aterimet ja lautasen tuonne perälle keittiön puolelle, jos haluat. Niin Sauli otti lautasen, aterimet ja lasin, laittoi ne lautasen päälle ja vei ne Roosan perässä tiskipöydälle. Mene vain olohuoneeseen. Kun astut tuosta ovesta ulos, niin se on seuraava ovi oikealla. Kun jatkat siis käytävää vasemmalle. Voi kiitos. Niin Sauli meni ja avasi oven ja astui isoon huoneeseen, jossa oli 2 isoa lattiamattoa. Ja huoneen kaikissa kulmissa kaiuttimet. Edessä hänelle avautui iso sohva, jonka vierellä oli 2 sohvatuolia. Sauli kiiruhti sohvalle ja vau, valtava telkkari. Tämä on minun kokoinen.
Niin Sauli otti säätimen pöydältä ja painoi 3. Täältä tulee lastenohjelmia. Samalla Merja ja Rosa astuivat huoneeseen. Niin, lasten iltaohjelmat. Olimme kokonaan unohtaneet. Niin Merja ja Rosa kävivät istumaan Saulin molemmin puolin. Viihdytkö täällä? Joo, telkkari, musiikkilaitteita, uusia vaatteita, hyvää ruokaa. No, se on hyvä. Niin Merja ja Rosa katsoivat toisiansa ja totesivat, että tehneensä hyvän teon. Kun TV-ohjelma lakkasi, sammutti Rosa telkkarin. No niin, nyt voisimme vähän jutella. Tosissaan Rosa oli sammuttanut telkkarin ja no niin, Merja sanoi. Meillä olisi tehtävä tuossa huomenna. Ihan täällä Suomessa. Koska olet ollut tällä vasta 1 päivän, niin meidän on parempi ottaa sinut mukaan. Muista pysyä autossa sisällä. Siellä olet suojassa. Sen jälkeen Rosa ojenti Saulille huivin. Sidot tämä huivi silmillesi aina kun lähdemme täältä. Ihan turvallisuuden takia. Meillä on olemassa aine, millä saamme sinut unohtamaan tunnin sisällä käyneet tapahtumat, mutta emme mielellämme halua käyttää sitä sinuun. Joten ymmärrä, että käytät sidettä. Me kyllä tarkkailemme koko ajan lähtövaiheessa. Mutta hyvä, että oppisit omatoimisesti. Jompikumpi meistä tulee herättämään sinut aamulla ennen lähtöämme. Pakkaamme autoon vähän varusteita mukaan ennen kuin tulemme. Sitten auto on valmis, kun olemme syöneet aamupalan yhdessä. Niin Merja otti Saulia kädestä kiinni ja lähti taluttamaan häntä makuuhuoneeseen. Sauli otti vaatteensa pois. Merja käsi katseensa seinään samalla kun Sauli pukkui yöpyjämän päällensä. No hyvä. Niin Sauli kävi makaamaan sänkyyn ja Merja veti Saulille peiton päälle. Silitti Saulin otsaa ja sanoi, että älä huoli. Kaikki tulee menemään hyvin. Pysyt vaan autossa ja laita turvavyön. Auton lasit on panssarisuojattu. Eikä kukaan pääse autoon sisään. Mutta jos hätätilanne tulee, annamme sinulle puhelimen, jolla voit soittaa meille. Meillä on kypärässä vastaanotin. Mutta tämä keikka mikä tulee, niin emme usko, että siellä törmäämme siellä kovin suureen tulivoimaan. Nuku hyvin. Haluatko, että jätän valon hämärälle, pienelle?
Saatko unta? Ei. Sammuta ennemmin valo kokonaan. Niin Merja kiersi valon himmentimestä valon kokonaan pois ja poistui huoneessa laittaen oven perässään kiinni. Hän käveli Roosan luokse keittiöön. He molemmat istuivat pöydän ääressä. Huominen voi olla toivottavasti Sauli ei joudu huomenna näkemään mitään väkivaltaa. Hänellä on kuitenkin varmaan vähän huonot muistot vielä tapahtuneesta. Niin. Se on vain pieni keikka, minkä me joudumme tekemään. Vangin siirto. Joudumme valvomaan sen. Ei muuta. Ja niin kauan kun Sauli pysyy autossa, kaikki on hyvin. Niin Merja ja Roosa lähtivät kävelemään omia makuuhuoneitansa kohti. Purkivat varusteensa, vaatteensa ja kävivät maaten. Seuraavana aamuna Merja ja Roosa olivat nousseet varhain jo aamu 5 pakkaamaan autoon varmuuden vuoksi ja muutamat aseet mukaan. Panokset oli tietenkin tällä kertaa tainnutukseen tarkoitettuja, jotta mitään pysyvää vahinkoa ei tulisi. Ja he olivat pukeneet harniskansa päälle. Kypärät olivat ladatut. Merja jäi odottamaan autoon samalla kun Roosa lähti makuuhuoneeseen herättelemään Saulia. Hän meni Saulin viereen ja töni tätä vähän olkapäästä. Sauli reagoi. Hyvää huomenta. Olen vähän väsynyt. No, saat nukkua autossa. Emme ehtineetkään tekemään aamupalaa, mutta käymme tuossa pikaravintolassa matkan varrella ostamassa jotain purtavaa. Puepas nyt vaatteet päälle, niin pääsemme lähtemään. Sauli otti vaatekaapista puhtaat vaatteet, puki ne ripeästi päälle. Ai niin. Saat pienen oman armorisetin. Me tilasimme sellaisen ja se toimitettiin tuossa aamulla. Meillä on tietty palvelu, mistä tilaamme varusteet. Valtion firma. Nopeat toimitusajat. Ne on auton luona takakontissa. Katsotaan, jos ne sopisivat sinun päällesi. Niin Rosa otti Saulia kädestä kiinni. He astuivat ovesta ulos ja Rosa laittoi kämmenensä oveen, jolloin tämä meni lukkoon. Sitten he kävelivät autohalliin. Rosa laski kätensä tunnistimelle ja sanoi korkeimman tason suojaus. Tämä tarkoittaa sitä, että huoneiston sisällä on kattoon piiloutuneita automaattiaseita, jossa oli liiketunnistin. Ja laserit, kun niihin osui, aseet reagoivat. Sekä lämpötila-anturit ynnä muuta kätevää.
Niin Roosa avasi takakontin ja otti sieltä varusteet. Näissä ei ole mitään erikoista elektroniikkaa, muuta kuin tämä yksi nappi. Tästä kun painat, niin soittaa haarniskassa oleva puhelin suoraan meidän molempien kypärään. Tässä on sinulle handsfree. Tämän kautta saat puhuttua meille. Jos sinua mikään painaa mieltä, sinua pelottaa, tai jokin on tulossa autoon tai on vaaratilanne, niin voit soittaa meille. Niin Sauli pyysi Roosaa, että voisiko tämä sitoa liinan silmillensä. Roosa teki tämän mielihyvin ja ohjasi Saulin sen jälkeen autoa ja laittoi tälle vyön kiinni. Ja Roosa hyppäsi omalle paikallansa. He menivät nostolaitteelle, joka nosti auton mäen päälle muurin viereen.